Tervetuloa kaikki tänne Luovan alan EU-vaalipaneeliin, jonka järjestää Luovan työntekijät ja yrittäjät ry. Sekä paikan päälle Musiikkitalolle, meillä on täällä erittäin hyvin yleisöä, että sitten sinne striimin päähän kameroiden taakse. Minun nimeni on Vappu Aura ja minä työskentelen Teostossa yhteiskunta- ja viestintäjohtajana, mutta toimin myös Luovat ry:ssä hallituksessa ja viestintäryhmän vetäjänä. Ja täällä tänään tämän tilaisuuden juontajana. Harva ehkä mieltää, että luovan alan ja kulttuurin toimintaedellytyksistä päätetään aika pitkälti EU-tasolla. Siellä päätettävänä ovat niin tekijöiden oikeuksiin, dataan, tekoälyyn, alustoihin kuin luovan sisällön monimuotoisuuteenkin liittyvät säännökset. Luovat sisällöthän eivät noudattele kansallisvaltioiden rajoja ja siksi onkin ihan perusteltua, että niistä päätetään ja keskustellaan EU-tasolla. Ja näistä asioista me keskustelemme myös tänään. Ohjelmassa, jonka kenties saan tänne nyt näkyviin tuolla, on klikkeri. Yes. Meillä on aluksi vähän Luovat ry:n tavoitteiden esittelyä. Eli meillä on Luovat ry:n puheenjohtaja Audiovisual Producers Finland APFin toiminnanjohtaja Laura Kuulasmaa, joka kertoo sitten vähän enemmän tästä Luovat ry:stä ja luovasta alasta Suomessa ja miksi luovat alat ovat tärkeitä Euroopassa. Tämän jälkeen yhdistyksemme edunvalvontajohtaja Lauri Kaira esittelee Luovat ry:n EU-vaalitavoitteet, joita on sitten myös ollut siellä jaossa tuoleilla ja löytyy myös Luovat ry:n verkkosivuilta osoitteesta luovat.org. Ja tämän jälkeen pääsemme sitten varsinaiseen paneelikeskusteluun. Kulttuurialan tulevaisuudesta Euroopassa on meillä keskustelemassa itse asiassa hyvin kattava joukko eri puolueiden EU-vaaliehdokkaita. Meillä on Henna Virkkunen kokoomuksesta, Suna Kymäläinen SDPstä, Mika Niikko perussuomalaisista, Rosa Meriläinen vihreistä, Jussi Saramo vasemmistoliitosta, Eva Biaudet RKPstä ja Eiriitta Korhola kristillisestä puolueesta. Ja päivän päätteeksi, sitten kun saadaan viralliset keskustelut täällä lavan edessä hoidettua, niin on mahdollista sitten vielä yleisönkin jatkaa keskustelua tuolla lasillisen ja pienen purtavan parissa. Se ei tietenkään yllä sinne striimien päähän, mutta toivottavasti kaikki yleisön edustajat jatkavat kulttuurista ja EUn tulevaisuudesta keskustelua sitten omissa piireissään. Tästä tilaisuudesta jää myös tallenne, joka on sitten jälkikäteen katsottavissa Luovat ry:n YouTube-kanavalla ja jaetaan myös kaikille ilmoittautuneille. Mutta pidemmittä puheitta pyydänkin tänne lavalle Laura Kuulasmaan, ole hyvä. Kiitos Vappu. Lämpimästi tervetuloa munkin puolesta. Olen tosiaan Luovat ry:n hallituksen puheenjohtaja Laura Kuulasmaa ja päivätyökseni sitten APFin eli elokuva- ja televisiotuotantoyhtiöiden järjestön toiminnanjohtaja. Ja Luovat ry on 14 järjestön yhteenliittymä. Iso osa tekijänoikeusjärjestöjä. Tämän tausta onkin alun perin tekijänoikeusakatemia, jonka ympärille muodostui sitten Lyhty-projekti ja siitä sitten toiminta on muovautunut tähän nykyiseen Luovat ry:n muotoon. Ja nämä meidän järjestöt, APFin lisäksi muut järjestöt on voisin pyytää itse asiassa teitä sitä mukaan heiluttelemaan sieltä käsiä yleisöstä, vaikka ei striimiä nyt näykään. Meillä on täällä Avatea edustaa Matti, eli näyttelijät, käsikirjoittajat, ohjaajat. Sitten Gramexista on Lauri, mutta onko myös Ilmo ei taida olla paikalla. Ja sitten on Sanasto. Siellä löytyykö? Joo. Ja sitten Kopiostosta on Valtteri ainakin. Ja Kuvastosta löytyykö? Siellä on paikalla. Ja sitten musiikkituottajat Iffi, Antti oli siellä. Ja sitten Suomen elokuvatoimistojen liitto, joka myös Filmikamarin osasena tunnetaan, Tero on siellä. Ja sitten Suomen musiikkikustantajat, Jari oli siellä. Ja Suomen muusikkojen liitto, nyt ei täältä valojen säästäväksi, siellä löytyy edustusta. Ja Suomen säveltäjät ry, ei taida olla edustaja paikalla. Ja Teostosta on Vappu ja Risto ainakin paikalla. Ja sitten on Suomen musiikin tekijöistä, sieltä löytyy Aku ja Ahti ja useampikin edustaja hallituksestakin.
Ja sitten TTVK, eli Tekijänoikeuden tiedotus- ja valvontakeskus. Jaana ei taida nyt olla paikalla. Tällaisella kombolla sitten luovissa toimintaa pyöritetään. Ja tosiaan mitä meidän yhteisiä tavoitteita, minkä vuoksi ollaan niin kuin voimat laitettu yhteen, on ihan se, että luovat alat tunnistettaisiin siksi teollisuuden alaksi, joka se todellakin on. Että sehän on suurempi kuin esimerkiksi metsäteollisuus tai kemian teollisuus. Ja bruttokansantuotteesta meidän osuus on 3,1%. Että toki ei olla vielä ihan eurooppalaisella tasolla, mutta kuitenkin niin kuin, että on vielä kasvupotentiaalia Suomessa, mutta ollaan ihan merkittävä työllistäviä ja elinkeinon ala ja teollisuuden ala. Ja yhteisenä tavoitteena on parantaa näiden alojen toimintaedellytyksiä vaikuttamalla lainsäädäntöön, jota pitkälti siellä EU-tasollakin tehdään, ja toki sitten ihan muillakin tavoin näitä liiketoiminnan edellytyksiä parantaa, eli esimerkiksi rahoitusinstrumentit, joita liittyy meidän alaan. Pyritään tekemään positiivisessa hengessä tekijänoikeusviestintää, muistaa muun muassa suurtakin yleisöä siitä, että tekijänoikeudet mahdollistaa sen, että meillä jatkossakin on luovan työn hedelmiä ja tuloksia, eli että ne oikeudenhaltijat saa korvauksen siitä tekemästään työstä. Ja tästä hyvänä esimerkkinä meidän C-Day-kampanja, joka tänä keväänäkin oli tuossa huhtikuussa, muistutti suurtakin yleisöä tästä aiheesta. Sitten toki Luovat ry on tämmöinen keskustelufoorumi ja jaetaan tietoa laajemminkin sitten luovista aloista. Ja miksi meitä kiinnostaa EUn asiat, EU-parlamentin komission toiminta, niin se on, kuten Vappukin jo tuossa totesi, niin EU:ssa päätetään itse asiassa tosi monesta meidän alalle keskeisestä lainsäädännöstä. Siellä on sekä tekijänoikeuslainsäädäntö, mediasääntely, elinkeinopolitiikka ylipäätään. Pitkälti tulee sieltä direktiiveistä nämä meidän paikallinenkin lainsäädäntö. Saadaanko? No niin, ääni palasi. Kirjallisuudessa hyvä esimerkki tästä, miten katoaa sisältöä. Tosiaan kirjallisuudessa, niin musiikissa, AV-alalla, kaikilla meillä se sisältö liikkuu yli rajojen, että ei voi niin kuin, että se ei rajoitu, että se markkina on globaali jo lähtökohtaisesti. Että vaikka meillä onkin tämä oma pieni kielialue. Ja sitten samaan aikaan, kun ollaan tämmöinen merkittävä teollisuuden ala, niin meidän kuitenkin tietyt ominaispiirteet poikkeaa ehkä sellaisesta perinteisestä savupiipputeollisuudesta ja muusta, että usein meidän näitä niin kuin tarpeita ehkä sit tunnisteta siinä sääntelyssä ja elinkeinopoliittisissa asioissa, että se on yksi toki tavoite meillä, että tunnistettaisiin nämä erityispiirteet. Ja sitten kaikkia meidän näitä aloja, niin yksi iso uhka on piratismi, ja sen toimeenpano, niin se ei myöskään, tai se toimenpiteet, niin se ei noudattele valtioiden rajoja, että sitä pitää pystyä tekemään yli rajojen. Mutta tosiaan meidän edunvalvontajohtaja Lauri Kaira kohta käy tarkemmin läpi meidän sitten nämä varsinaiset EU-vaalitavoitteet. Ole hyvä, Lauri. Okei, oikein paljon kiitoksia. Laura on nyt jo toista vuotta meidän puheenjohtaja. Se on sellainen homma, että kun siihen kertaalleen suostuu, siitä on vaikea päästä eroon. Joo, tosiaankin, katsotaanpas. On tällainen tarina luovien alojen. Eli kulttuurin puolustaminen on meidän näkemyksen mukaan EUn yhteisten arvojen puolustamista. Kysehän on siis siitä, että taide ja kulttuuri, ne on Euroopan yhteiskuntien kivijalka. Lisäksi EUn isoissa sopimuksissa ja artikloissa ollaan suojattu luovat alat ja kulttuuri. Löytyy 167, mä olen juristi, 167 artikla 4. kohta ja EUn perusoikeuskirjan 17 artikla. Siellä on meistä hyviä tekstejä, kannattaa tutustua. Mutta sitten kun mennään tähän talousasiaan, kun me puhutaan päättäjien kanssa, niin yleensä ei riitä, että me sanotaan, että taide on tärkeää. Ei riitä, että sanotaan, että elämään se tuo sisältöä, vaan meidän pitää kertoa myös niitä kansantaloudellisia arvoja. Ja sehän on sillä tavalla, että puhutaan pari sanaa rahasta ja työpaikasta. Eli luovat alat työllistää Suomessa tällä hetkellä noin 130 000 henkeä. Niiden osuus on todellakin BKT:stä 3,1%. Ne tuottavat yhteensä 168 miljardia euroa, tai siis se koko alan koko, kun ottaa huomioon yhteiskunnalliset toimijat ja yksityiset toimijat,
on siis vajaa 17 miljardia euroa. Se on monta euroa, jos ne panee pinoon tuohon ihan oikeasti. Ja kuten Laura äsken sanoi, niin luovat alat on suurempi työllistäjä kuin esimerkiksi elektroniikkateollisuus, kemianteollisuus, metsäteollisuus. Niiden BKT-osuus Suomesta on suurempi kuin meillä niin kuin esimerkiksi majoitusalalla, maataloudella tai tekstiiliteollisuudessa. Siis puhutaan isoista aloista. Ja katsotaan pari, sieltä haluaa joku tulla meidän seminaariin. No, joo. Katsotaan pikkusen tätä rahaa. Eli siis suurin meidän aloilla on peliala. Se on semmoinen vajaa 4 miljardia. Hyvä kakkonen on media, 3,7 miljardia. Sitten mainostoimistot, 1,8 miljardia pyöreästi. Sitten tullaan tänne perinteiseen kulttuuriin, kirjallisuus, 1,6 miljardia. Sitten elokuva- ja AV-ala. Laskutavasta riippuen tässä on käytetty malli, että se on noin 1,3 miljardia, jossakin muissa laskelmissa se nousee yli 2 miljardin, se riippuu laskutavasta. Musa on sitten 1,5 miljardia pyöreästi ja sitten tulee arkkitehtuuri ja muotoilu 850 miljoonaa ja sitten tulee otsikolla loput. Nämä visuaaliset taiteet, kirjastot, teatteri, huvipuistot, messut, yhteensä noin 2,3 miljardia. Koko patti siis vajaa 17 miljardia. Ja nyt sitten, mitkä meidän tavoitteet on? Te olette tietysti kaikki ne nyt tässä lukeneet, joten tämä on minulle epäkiitollinen tehtävä harrastaa sisälukua. 1. Kehitetään lähi- ja tekijänoikeuksia. Lähi- ja tekijänoikeussuoja on luovan talouden perusta. Ja siksi on tärkeää, että EU-alueella ne säännöt on yhtenäiset. Yhtenäiset pelisäännöt mahdollistavat sisämarkkinoiden toiminnan. Ja tämä on niin kuin yksi iso juttu. Me halutaan jatkuvasti seurata, miten EU:ssa tehdään tätä tekijänoikeuslainsäädäntöä ja siihen liittyviä direktiivejä. Toinen juttu on piratismin torjunta. Me sanotaan hienosti tekijänoikeuksien täytäntöönpano. Sillä puolella meillä on tiettyjä haasteita. Yhtenäiset sisämarkkinat ei toteudu täysmittaisesti, jos meillä ei ole yhteisiä pelisääntöjä ja keinoja niin kuin rajoittaa laittomien palveluiden toimintaa näillä sisämarkkinoilla. Ja semmoisia meiltä nyt puuttuu. Esimerkiksi meillä on semmoisia ongelmia, että sanotaan nyt, meillä ei saada, jos jossain maassa saadaan kieltopäätös siitä, että joku piraattisaitti niin kuin eristetään, että sinne ei pääse käsiksi, niin on kovin vaikea saada se sama päätös voimaan kaikissa EU-maissa. Eli tavallaan palvelut pystyy kiertämään näitä meidän toimia sillä, että ne vaihtavat osoitteita ja lisäksi ne ovat eri maissa eri asemassa. Ja tästä on paljon siinä tekstiä, jonka voitte sieltä lukea. No sitten, kolmas meidän pointti on, että luovien alojen kehitykseen pitää panostaa. Ja siinä tietysti on tärkeitä näkökohtia se, että tämä on kasvava toimiala ja sen kehitykseen pitää panostaa sen omat tarpeet tunnistaen. Ja yksi sellainen avainpointti tässä on siis se, että jotkut jätit jatkuvasti yrittää propagoida sitä, että pitäisi tehdä semmoinen sääntely, että jos sä ostat tai myyt televisio-ohjelmien niin kuin lähetysoikeuksia, sinun pitäisi aina ostaa koko Eurooppa kerralla. Ajatelkaa, mitä se tekisi maikkarille. Jos maikkari joutuisi, kun se myy mainoksia 5 miljoonalle suomalaiselle, niin se joutuisi kuitenkin ostamaan oikeudet, montako 100 miljoonaa ihmistä EU:ssa on sille alueelle. Eihän se olisi mahdollista. Siksi on tärkeää, että meillä on edelleen vapaus valita. Tämä on jostain kampanjoista tuttu vapaus valita. Se, että miten laajoja oikeuksia yritys tahtoo myydä tai ostaa, jotta pärjää, jos haluaa tehdä sitä vaan Suomeen tai Suomeen ja Ruotsiin tai koko Pohjoismaihin tai koko EU:hun. Mutta ei sellaista jättien ajamaa mallia, että aina pitää ostaa koko EU kerralla ja myydä koko EU kerralla. Se olisi mahdotonta. Ja tämä on iso juttu etenkin pienelle kielialueelle ja meidän televisioyhtiöille ja meidän AV-tuotantoyrityksille. Tämä oli konkreettia. Tämän tyyppisistä asioista me puhutaan, kun me tavataan meppejä. Ja nyt ei muuta kuin kiitoksia. Me käynnistetään paneeli. Katsotaan. Me ollaan sanottu, että paneeli alkaa puolelta.
Joten tähän täytyy saada nyt väliaikaohjelmaa, koska meillä on aika monta panelistia, jotka... Lauri, mulla on kysymys. Sä voit käyttää väliaikaa siihen, että Yes, aivan oikein. Kysymyksiä. Tässä on käsimikki. Tämä käsimikkin numero on numero M. Musiikkitalo. Joo, kyllä. Käsimikkin numero, jonka nimi on Musiikkitalo, niin ojennetaan Kulta ry:n toiminnanjohtajalle. No nyt tämä ei tule Kulta ry:n nimissä tämä puheenvuoro, vaan ehdokas Meriläinen kysyy, että tämä lähioikeuksien käsite ei ole mulle kunnolla tuttu. Haluatko vähän avata tätä lähioikeuskysymystä? Ehdottomasti haluan. Juuri sitä mä haluan avata. Eli tekijänoikeuslain 1. pykälässä sanotaan, että tekijällä on oikeudet siihen luomaansa sisältöön. Ja se on niin kuin pässiliä. Kaikki ymmärtää, että kirjailijalla, säveltäjällä, sanottajalla, taidemaalauksella on oikeus siihen, kun hän itse luo teoksen. Mutta jokuhan saattaa käyttää niitä teoksia ja esittää niitä. Eli esimerkiksi muusikko esittää toisten tekemään musiikkia, toisten säveltämään musiikkia, niin hänelläkin pitää olla jotkut oikeudet. Aikoinaan muistaakseni, joskus oli 67 paikkeilla 60-luvulla alussa, niin kekattiin, että meillä pitää olla niin sanotut lähioikeudet, jotka on tekijän oikeuksia lähellä olevat oikeudet. Ja naapurioikeukset, jotkut puhuu neighboring rights. Se tarkoittaa, että nämä on niitä oikeuksia, joita on muusikoilla ja musiikkituottajilla lähinnä. Eli joku kekkasi, että on aika kornia, että kun Radio Luxemburgista soi joku biisi, että siitä Radio Luxemburg joutuu kysymään luvan sen esittämisestä ja maksamaan korvauksia sen säveltäjille ja sanottajille, mutta ei esimerkiksi Elvikselle, joka sen laulaa. Että eikö Elviksellä ole mitään roolia sen biisin menestyksessä, haloo? Tai niillä muusikoilla, kun soittaa siellä taustalla. Tai sillä levyyhtiöllä, kun on tehnyt sen. Ja sillä tavalla perustettiin lähioikeudet. Ja Suomessa lähioikeuksia hallinnoi ja edustaa tekijänoikeusjärjestö Gramex, joka sattuu olemaan se, missä mä olen töissä. Siksi tämä olisi voinut olla tilattu kysymys, mutta ei ollut. Ja sitten otetaan muutama sana Näyttelijäliitolta tähän. Ihan vaan, että muitakin lähioikeuksia on olemassa, muun muassa näyttelijöillä vastaavat oikeudet kuin muusikoilla ja sitten tuottajilla AV-alalla vastaavalla tapaa kuin siellä musiikkipuolella kustantajilla ja tuottajilla. Näin, se on hyvä täydennys. Sitten onko te lehtikustantajat paikalla? Missä on Markus? Joo, okei. Kopioston puolelta pystytään. Ja siellä on Markus taustalla. Valtteri Niiranen Kopiostosta. Nyt tämä menee tekijänoikeusjuridiikan puolelle paljon, mutta meillä on luettelon valmistajan lähioikeus, meillä on tietokannan valmistajan lähioikeus, meillä on lehtikustantajalle oma lähioikeus. Eli tietyllä tavalla osa näistä liittyy siihen niin kuin esiintyvän taiteilijan rooliin, mutta sitten on myös tämmöisiä investointisuojia. Eli tämä on niin kuin tekijänoikeuslainsäädäntö on kehittynyt paljon myös siihen investointien suojaamisen puolelle. Mutta se on hyvä ymmärtää, että on hyvin erilaisia niin kuin suojamuotoja tästä perinteistä tekijänoikeudesta sitten ulottuu aika lailla erilaisiin niin kuin suojamuotoihin. Saanko edelleenkin puhua vain tekijänoikeuksista ja tarkoittaa siinä näitä kaikkia? Joo, aika usein niin tehdään. Ja Valtteri Niiranen hän on kirjoittanut semmoisen näin paksun teoksen tekijänoikeuslain selitysteos. Että se on, kun mä ensimmäisen semmoisen sain, niin se oli noin paksu. Se uusin on tämän kokonaan likipitään. Että odotan sitten. Haluatko kamerainen Wiklund täydentää? Kiitos Valtteri, hyvin kattoi pöydän ja osasi kuvata myös lehtikustantajan lähioikeuden, joka on uusi lähioikeus ja valtavan tärkeä meille, joka on myös niin kuin pelikortti päästä neuvottelemaan pöytään isojen alustayhtiöiden kanssa. Okei, ja tänne on hiljalleen nyt tulee paikalle eduskunnasta meidän panelisteja, mutta todellakin täällä on monella panelistilla on tänään semmoinen, voisiko sanoa paneeliliukuhihina, että he tulevat yhdestä paneelista, ovat tässä ja lähtevät seuraavaan. Ja siksi me emme pääse aloittamaan paneelia valitettavasti vasta kuin puolelta. Joten nyt on tilaisuus sitten, haluaako joku tässä yhteydessä esittää lisää kysymyksiä? Nyt on oivallinen kohta kysyä, koska odotamme vielä niitä panelisteja, joilla on ilmoitettu, että 10 minuutin kuluttua. Sieltä, ole hyvä. Saat täältä. Le Capula. Kiitoksia Annika Lyytikäinen. Mulla on ehkä sitten kultan hattu tänään päässä, vaikka
kysymys tulee nuorisopoliittisesta menneisyydestä, niin nuorempana olin mukana Nuorten Pohjoismaiden neuvostossa, jossa meidän semmoinen suuri kysymys, jota ajettiin, oli se, että Norjassa oli ilmestynyt hurjan hieno TV-sarja Skam, jota tietysti kaikki nuoret Pohjolassa halusi katsoa ilman geoblokkausta. Ja sitten oli tämmöinen nuoria yli poliittisten raja-aitojen yhdistävä kysymys, että miten me saataisiin Skam näkymään kaikkialla Pohjolassa ilmaiseksi Yle Areenasta ja muualta, kun se on niin hyvä sarja ja kun sen on norjalainen public service-yhtiö kuitenkin tuottanut tai sitä näyttänyt. Sitten tämä asia meni siellä eteenpäin ja päätyi sinne Pohjoismaiden neuvoston pöydille ja on muitakin aloitteita sen jälkeen tullut niin Euroopassa kuin Pohjoismaissa siitä, että meillä, ja varmasti monella on samantyyppisiä tavoitteita nyt myös eurovaaleissa, että jotta me voitaisiin tuntea jonkinlaista yhtenäisyyttä ja hegemoniaa Euroopassa tai Pohjolassa tai muuta, miten me päästäisiin jollakin tavalla, oli se geoblokkauksen poistamisella tai jotakin toimivampaa väylää ehkä pitkin, niin samojen oli ne sitten TV-tuotantojen tai muiden ääreen. Mikä on semmoinen toimiva vaihtoehto, jos me halutaan nauttia esimerkiksi eurooppalaisesta kulttuurista koko Euroopan alueella tai vastaavasti Pohjolassa? Mikä on vaihtoehto, joka toimisi paremmin kuin tämä geoblokkauksen poistaminen, jotta esimerkiksi me Suomessa voitaisiin katsoa, mitä Ranskan yleisradioyhtiö tekee? Joo, sitä kutsutaan lisenssoinniksi. Niin se tarkoittaa sitä, että jos sulla on joku kanava tai ohjelma, jota halutaan pitkin Eurooppaa katsoa, niin on olemassa Netflixit ja vastaavat palvelut, joiden kautta, jotka ostavat siihen oikeuksia esitettäväksi tiettyihin maihin. Sitten kuluttajat maksavat siitä, että he pystyvät näkemään niitä muuallakin kuin siinä maassa, missä ne on tehty. Ja tämmöinen järjestelmä pitäisi toimia. Ja se, että jos sitten tästä niin kuin periaatteessa, kun meillä on Viaplay, Netflix, Elisa viihdepalveluja, Tero Kostinen voisi tuotella näitä ja Laura vielä 10 lisää, niin sen pitäisi olla erittäin toimiva järjestelmä jo tällä hetkellä. Ja jos joku tuote ei ole siellä saatavissa, joku sisältö ei ole saatavissa, jota moni ihminen tahtoo, niin sitten vaan puhelu sinne tyyppiä, joka näitä palveluita ylläpitää ja omistaa, että tälle olisi kysyntää. Yleisesti ottaen, jos keltainen jaffa menee kaupaksi, niin sitä kioskista saa. Yleensä tämä on se sama malli. Ja sama periaate toimii myös täällä sisältömarkkinoilla. Hei, nyt täällä mutta näyttää siltä, että meillä on kaikki paikalla, kaikki sankoma mikin tänne. Meillä alkaa olla täällä kaikki edustajat paikalla. Kootaanpas paneelijoukot tänne eteen. Vappu, hoidatko sinä tätä vai Vappu ottaa komennon? Kummallisempaa komentoa tarvitse, kun nyt pidetään pieni tekninen tauko sillä tavalla, että kaikki ehdokkaat ja panelistit pääsevät tänne eteen asettautumaan. Olemme päättäneet, että emme jaa teitä mihinkään koko pituus, sukupuoli tai muuhun järjestykseen, vaan tervetuloa. First come, first serve. Joo, no niin, tervetuloa. Moikka. Sellainen kysymys on tullut kulttuurialan järjestöiltä, että onko teidän mielestänne suuria eroja puolueiden välillä niin kuin kulttuuria koskevissa kysymyksissä EU:ssa? Että tunnistatteko te puolueiden välillä suuria eroja kulttuuriasioissa EU:ssa? Ja nyt on mahdollisuus, nyt tämä vastaus tehdään näillä lapuilla. Vihreä lappu on kyllä ja punainen lappu on ei ja sitten on tilaisuus perustella. Eli siellä pitäisi olla tarpeellinen määrä lappuja pöydässä. Eli kyllä näkee eroja Lintilä, Virkkunen. Niin, se on kaksi eri kysymystä, niin mä vastasin siihen ensimmäiseen. Selvä. Tästä paljastuu amatöörimäisyyteni EU-vaalipaneeleiden vetäjänä. Eli oletko sitä mieltä, että puolueiden välillä on suuria eroja kulttuuriasioissa EU:ssa? Kyllä on vihreä ja punainen on ei, ja tämä ei ollut poliittinen kannanotto. Selvä. Nyt on tilaisuus, menkääpä siitä läpi ja perustelkaapa kantanne. Olkaa, mennään sieltä, aletaan nyt sieltä
täältä edestäpäin katsottuna vasemmalta, yleisestäpäin katsottuna oikealta. No kun kysyt noita suuria eroja, niin jos me mennään ihan ääripäihin, niin kyllähän sieltä löytyy eroja. Se on tunnustettava ja tunnistettava tietyllä tavalla, ja puhuit Eurooppa-tasolla. Jos olisit kysynyt, että onko kansallisesti, niin mulla olisi ollut eri vastaus. Koska ainakin niissä paneeleissa, mitä on ollut ja jossa on menty lähellekään kulttuuria, niin kyllä meidän ehdokkaat, suomalaiset ehdokkaat on kiitettävän lähellä toisia. Mutta eurooppalaisella tasolla siellä valitettavasti löytyy kyllä eroja. Joo, kyllä mä ajattelen kanssa, että puolueiden välillä on totta kai eroja myös siinä, että miten ajatellaan kulttuurista, koska me puolueet on muodostunut kuitenkin arvopohjaisesti ja totta kai kulttuuri on yksi osa niitä meidän arvokäsityksiä. Mutta sitten jos mä ajattelen tuota lainsäädäntötyötä, missä itse olen Euroopan parlamentissa, niin siellähän me ei ikään kuin kulttuurikysymyksiä niin laajasti käsitellä lainsäädännön näkökulmasta, kun se ei ole sillä tavalla EU-kompetenssia. Et silloinhan lähinnä nämä 10 vuotta, kun mä oon itse ollut, niin tämä digitalisaatio on tuonut se, joka tuo kulttuurikysymyksiä nyt eniten esiin. Ja itse asiassa niissä ei välttämättä sit se puoluepoliittinen tausta aina määritä niin paljon sitä edustajan mielipidettä näistä, vaan ehkä sitten monesti se jäsenmaa esimerkiksi, minkälainen tilanne vaikka siellä on kulttuuritoimijoiden ja digijättien osalta esimerkiksi. No, minulla ei ole kokemusta kuin tästä kansallisesta kulttuuriyhteistyöstä puolueiden välillä ja tavoitteista, ja ne on aika yhteneviä, mutta sitten mitä tulee tähän kulttuurisisältöön, se sisältö on tietysti sitä aina katsojan silmässä, ja tietysti meillä perussuomalaisilla on vähän semmoinen näkemys, että varsinkin Euroopan tasolla ja Suomessakin on välillä sellaista toimintaa, jota nyt ei ihan soisi kutsua aina kulttuuriksi, koska kaikki laitetaan, esimerkiksi taide, laitetaan sen taiteen nimiin, vaikka tehtäisiin minkä näköisiä julkaisuja tahansa. Ja tässä tarkoitan sellaisia julkaisuja, joissa on tarkoituksena esimerkiksi loukata joitain ihmisryhmiä tai ihmisiä kulttuurin keinoin ja hakea sellaista konfliktia, että se menee niin kuin politisoinniksi. Ja siinä mielessä me nähdään eroja ehkä tavoitteessa kulttuurin kanssa. Että me ei haluttaisi niinkään varsinkaan taidetta sotkea suoraan niin kuin poliittiseen toimintaan. Mä vastasin ei. En tiedä, johtuuko se sitä, että mä en ole niitä hahmottanut. Mä oon teollisuusvaliokunnassa muun muassa vastannut kollektiivisia tekijänoikeuksia koskevasta direktiivistä 2014 ja en ainakaan siinä yhteydessä havainnut mitään ratkaisevia eroja niin kuin poliittisten ryhmien välillä. Että ylipäänsä musta tärkeää on vaan nähdä tämä kulttuuri elinvoimaisena elinkeinona, jolla on ja pitää olla valtava kasvupotentiaali. Mielestäni on eroja. Itse en näe, eikä puolueeni näe kulttuuria ylellisyyshyödykkeenä, vaan ihan oikeana työnä ja työllistäjänä. Ja näen myös kulttuurille erittäin suuren arvon niin mentaalisen huoltovarmuuden näkökulmasta myös Eurooppa-tasolla. On hyvin samaa mieltä, mitä Henna Virkkunen, vaikka valittiin kyllä eri lappu. Mulla oli tämä ei-lappu. Että jos vaikka Luova Eurooppa-ohjelma, joka viimeksi ei ollut mitenkään itsestään selvää, että se jatkuu, että se rahoituksesta väännettiin, ja mikä varmaan seuraavallakin kerralla, ei seuraava budjetti ei ole yhtään se helpompi, niin Luova Eurooppa-ohjelman jatko on seuraavallakin kerralla niin uhattuna, että se jäsenmaiden väliset erot on siinä olennaisempia. Ja sitten tietysti, mähän on tässä väistämättä nyt vähän 2 hattua päässä, että kulttuurin lobbarina kokemukseni on se, että kulttuuri- ja taidealan kannattaa löytää yhteistyökumppaneita, kulttuurin ystäviä, kulttuurin puolustajia jokaisesta puolueesta. Ja tästä ajatuksesta kannattaa pitää kiinni. Kulttuuriala on vaikuttavampi, onnistuu tavoitteissaan, kun löydetään ne kulttuurin puolustajat jokaisesta puolueesta. Olen tietysti samaa mieltä tässä, että pitää löytää yli puoluerajojen ne kulttuurin puolustajat, mutta sitten valitettavasti joskus se on kovin vaikeaa, ja kyllä siellä Euroopassa on ne samat jakolinjat kuin meillä täällä Suomessa. On niin, että koska EUn päätösvaltaan ei kuulu sama määrä kulttuuriasioita kuin meillä, niin se on vähän erilaista, mutta kyllä se on sama jaottelu siinä, että ne, ketkä tai osa on sitä mieltä, että markkinoiden pitää hoitaa kulttuuriasiat kokonaan, se ei kuulu politiikan piiriin ollenkaan, niin kuin monista muistakin asioista, ja toiset on sitten sitä mieltä, että suhtautuu kulttuuriin niin konservatiivisemmin, että kulttuuri on se, mikä on tehty 100 vuotta sitten, ja niin kuin nykykulttuuria ei haluta tukea, ja totta kai nämä näkyy kaikilla tasoilla.
Tässä on monta ihan viisasta puheenvuoroa, mutta ehkä sen lisäksi voisin sanoa vielä, että ehkä mä ajattelen, että meitä erottaa ehkä enemmän näkemys kokonaan, että kulttuuri elää vuorovaikutuksessa muun maailman kanssa, eikä voi hyvin silloin, kun se suljetaan Suomen rajojen sisäpuolelle ja tällainen myöskin Suomen sisällä niin monikulttuurisuus ja monien ja moninaisuus niin kuin sekä eri lajien ja esittäjien ja kaiken niin kuin uuden innovaatio myöskin kulttuurin alalla, niin se tuo elinvoimaa ja lisää. Ja ajattelen, että meillä on kyllä vahvasti myös meneillään sellainen trendi, jossa halutaan niin kuin laittaa listoihin, että mikä on hyvä kulttuuri ja niin edelleen. Ja mielestäni nämä on aika suuret, erottaa aika paljon toisistaan nämä ajattelutavat. Okei, kiitoksia. Tässä on tämmöinen paljastus, että tämän kysymykseen ei ole siis sitä oikeata vastausta, koska on olemassa monia näkökulmia siihen, joten tämä ei ole tietokilpailukysymys. Mutta tämä oli hyvä tapa päästä alkuun. Niin kyllä mun mielestä 10 pistettä kaikille tuli näistä vastauksista. Mutta hei, mennään eteenpäin. EU-komission asioista. EUn sivuilla lukee ihan oikeasti suomen kielellä, että komission pitää auttaa kulttuuria ratkaisemaan yhteisiä haasteita. Ja sitten siellä luetellaan, jota ovat digitaaliteknologian vaikutus sekä tarve tukea kulttuurialaa ja luovia aloja innovoinnissa. Kysymys. Tässä oli nyt 2 selkeää komentoa. Kun te menette sinne Brysseliin, mitä te teette näissä asioissa? Aletaanko tästä päästä? Tämä olikin vaikeaa, mutta ehkä juuri niin, että kulttuurilla ei sillä tavalla ole niin kuin rajoja. Että myös yritystoiminnassa, että myös digivälineiden kehityksessä, niin kaikkialla pitää jollain tavalla löytää ne mahdollisuudet, että kulttuurilla on tilaa ja että tietenkin kulttuurin tekijät saa siitä myös elinkeinoa. Että ehkä ajattelen näin. Ja jollain tavalla meidän pitäisi tehdä poliitikkoja. Ja sitten mä ajattelen tähän aikaisemmin, kun oli tämä geoblokkaus, vaikka ehkä se tulee myöhemmin kysymys, niin mun mielestä poliitikkojen asia on se, että esimerkiksi nämä isot meidän public service-yhtiöt ostaa toisiltaan ohjelmia ja niin edelleen. Että kyllähän se on niin kuin aivan keskeistä, että meillä on vuorovaikutusta, myöskin tiedonvälitystä ja kaikkialle, että nämä ei saa niin kuin olla vastakkaisia. Mutta ajattelen, että tämä on iso, luova ala on iso tällainen niin kuin elinvoima, Euroopan elinvoima ja sitä pitää niin kuin ottaa mukaan niiden olosuhteiden tukemista, jotta meillä voisi olla sekä pieniä että isompia tekijöitä. Kun kysymys kuuluu, että miten tuetaan innovointia, niin luonnollisesti aloitan, että lisätään sääntelyä. Ei vaan, kun tässä on ihan logiikka. Me tiedetään, että Yhdysvallat on monella kulttuurin saralla ollut aika ylivoimainen pidemmän aikaa. Ja tietysti se on helpompaa, kun on yksi kielialue, valtava markkina. Ja sitten taas meillä Euroopassa on paljon erilaisia kieliä, kaikki puuhaa vähän omiaan. Itse asiassa mulla on juuri alkanut tämä Ylen rahoituskomitea, josta nyt vähän lintsaan teidän takia tai itseni takia, koska tässä on kivempi olla. Siellä väännetään aika kovaa esimerkiksi siitä, ja kun tässä sanottiin, hienoa, että Eeva nosti esiin tämän eurooppalaisten yleisradioyhtiöiden yhteistyön, mutta myös Suomessahan Yle ostaa valtavasti yksityiseltä puolelta ohjelmaa, plus maksaa tekijänoikeusmaksuja valtavasti, mitä kaupalliset ehkä niin kuin näin kapeammin tekee. Niin kun otetaan se julkinen puoli, niin se julkinen puoli ei ole varmasti se, joka innovoi, mutta julkisen puolen pitää tukea sitä, että Euroopassakin on mahdollista innovoida ja se koskee myös sitä julkista toimintaa, mutta myös yksityistä toimintaa. Ja kun meillä on aivan käsittämättömän suuret yritystuet, niin kun me katsotaan, minne ne menee johonkin sellaiseen kehittämiseen, mikä viedään ja sitten siitä valmistaa vessapaperia, niin voitaisiko me vähän modernimmin katsoa tätä, että sitten taas meidän yritystukijärjestelmätkin katsoisi tulevaan eikä menneeseen. Eevan ja Jussin hyvien puheenvuorojen jälkeen on kiva jatkaa samaa mieltä ja ehkä syvällisellä tasolla kulttuuria kannattaisi hyödyntää demokratian edistämisessä. Meillä eletään sellaisia aikoja, että demokratiaa täytyy puolustaa ja siinä kulttuuri kokonaisuudessaan on yksi väline ja erityisesti tietysti lukemisen, kirjallisuuden edistäminen sitten lukutaidon nimissä. Mutta että tämän lisäksi ehkä, otetaan taas tämä niin kulttuurilobbareilla puhua aina rahasta,
niin sekä tutkimusrahoituksen Horizon-ohjelman että T&K-rahoituksen osalta on tosi tärkeää, että luovien alojen innovaatioiden kaupallistaminen ja ylipäänsä taiteen tutkimus eri muodoissaan saisi yhä vahvemman roolin näissä. Ja tällä parlamenttikaudella, kiitos istuville mepeille, niin esimerkiksi Horizon-ohjelmassahan taiteen osuus on kasvanut. No niin, ajattelen niin, että kasvun edellytysten tukeminen tällä alalla on tietenkin äärimmäisen tärkeää, ja tässä vaikka se Luova Eurooppa-ohjelma kausi niin yhtenä esimerkkinä. Mutta kun tässä mainittiin tämä digitaalisuus, niin kyllähän niin kun Euroopassa tarvitaan, Jussikin sanoi tästä sääntelystä, mutta tarvitaan selkeää yhtenäistä sääntelyä niin, että siinä selvitään niin sanotusti mukana. Tämä digitaalisuus menee omaa kovaa vauhtia ja tässä tarvitaan myös niin kun yhtenäisyyttä sen kanssa selviämiseen. Nämä mainitut haasteet on todellisia, mutta mä haluaisin vielä mainita sellaisen, joka mua itseäni vähän sellaisena kummituksena pelottaa tässä taustalla. Ja monethan meistä on huomannut, että viihdeala on tavallaan tehnyt sellaisen rituaali-itsemurhan, että mainostulot on siirtynyt Metalle ja Googlelle ja suoratoistopalvelut kun tuli, niin tässä tapahtui hirveän iso murros ja me ollaan siirrytty aivan eri peliin niin kuin viihteen aikakaudesta. Nyt kaikkea luonnehtii swipeaus ja scrollaus ja näin kyse ei useinkaan ole enää estetiikasta tai viihteestä tai taiteesta, vaan aivokemiasta, että muutaman sekunnin striimaukset vapauttaa dopamiinia ja teknologiajätit on tehnyt meistä kaikista sellaisia narkkareita ja vie tietysti mainosrahat ja ehkä siis addiktio on koko ajan syvempiä ja syvempiä. Tämä on musta ihmiskunnan historian suurin ajatus, ihmiskoe meneillään ja siihen osallistuu miljardeja ihmisiä. Jokaisen meistä on niin kuin, tavallaan punnittava tätä kulttuurikenttää myös tässä, tätä addiktoitumisen prosessia vasten, joka on kovasti käynnissä. Joo, tämä Eija-Riitan kommentti oli ihan mielenkiintoinen, ihan pohdinnan arvoinen itsellekin. Nimittäin että kehityshän nyt menee kovasti tänne digitalisaatiosuuntaan ja sitten siinä täytyy niin kuin mukana pysyä vielä, että luovan alan taiteilijat ja esittäjät saisivat elantonsa tienattua tässä samalla ja haasteita on paljon ja varmasti ymmärretään kaikki se huoli, mikä tällä alalla työskentelevillä on. Mutta haluaisin nappaa kiinni tästä kysymyksestä, mitä Lauri tuossa mainitsi, että millä tavalla tämmöiset luovat alat voisivat ratkaista ongelmia tai tuoda jotain niin kuin uutta toivoa. Ja lähtökohtaisesti on hyvä, että kulttuuriala tuo sellaisia asioita esille, että se lisäisi niin kuin ihmisten henkistä ja fyysistä hyvinvointia jopa ja sitä yhteyttä ja yhtenäisyyttä, että se yhdistäisi ihmisiä ja tuo toivoa tilanteisiin, jossa toivoa ei ole. Mutta vähän huolestuneena katson tätä kehitystä välillä, kun kulttuuriala laitetaan tavallaan tänne politiikan tantereelle sitten niin voimakkaasti mukaan, kuten nyt nämä menneet Euroviisut osoitti sen, että ei pystytä aidosti edes yhdessä välttämättä yksimielisesti nauttia siitä kulttuurista, koska sitä käytetään sitten hyvin voimakkaasti poliittisena välineenä ja se kehitys varmasti voi olla, että se tulee voimistumaan entisestään, koska aikaisemmin näissä asioissa on pyritty jollakin tavalla kulkee kieli keskellä suuta, mutta nyt kun löytyy tänä aikana joka asiassa löytyy vain yksi totuus ja sen totuuden taakse, kun pitää ryhmittäytyä, niin kulttuuriväki yleensä ryhmittäytyy sen yhden totuuden taakse. Ja siinä voi tulla myös määrätynlaista vahinkoa sitten siinä mielessä, että se jakaa ihmisiä entisestään ja pitäisi kuitenkin tavallaan yhdistää se niin kuin musiikki- ja kulttuuri-ihmisiä. Mutta tavallaan niin kuin itse vain sivusta seuraan mielenkiinnolla tätä kehitystä, mihin tämä menee, koska mä oon samaa mieltä, että varsinkin musiikki- ja kulttuurialan tehtävä on myös edistää tämmöistä tasa-arvoa ja ihmisten hyvinvointia ja puhua niiden puolesta, mutta miten siinä onnistutaan, niin sitä jään vaan miettimään. Joo, lainsäätäjällähän on aina kaksi keinoa oikeastaan, mitä voidaan edistää asioita, että meillä on rahoitus ja lainsäädäntö, yleensä ne työvälineet, mitä käytetään ja
Kulttuuri- ja luovien alojen osalta rahoitus on tietenkin keskeinen elementti se, että me tuetaan kulttuurialan koulutusta, uusia yritysideoita, innovaatioita kulttuurin alalla. Lainsäädännön osalta EU-tasolla ennen kaikkea on ehkä kulttuuri lähestytty digilainsäädäntöjen kautta se, että velvoitettiin esimerkiksi nämä striimauspalvelut ostamaan eurooppalaista sisältöä tietty määrä. Nythän myös musiikkipuolella käydään sitä samaa keskustelua, että pitäisikö striimauspalveluille asettaa velvoite tarjota tietty määrä eurooppalaista musiikkia, koska nämä algoritmien rooli on niin valtavan iso, että se mullistaa meidän yhteiskuntia ajattelua aika tavalla nämä digijättien toiminta monella tavalla. Ja toki sitten esimerkiksi vihreän siirtymän osalta, niin siinähän tärkeä rooli on erilaisella muotoilulla ja materiaaleilla ja tämän tyyppisellä osaamisella, mikä vaatii sitten paljon luovuutta. Et maailman talousfoorumihan on arvioinut, että vuonna 2031 oikeastaan kaikkein tärkeintä taito on juuri luovan ajattelun taito. Et meillähän tekoäly pystyy nyt ottamaan haltuunsa aika monia tehtäviä jatkossa ja toki sitten se materiaali, mitä tekoäly käyttää, niin siitä täytyy tekijä myös saada se oikeudenmukainen korvaus, mutta luova ajattelu on semmoinen taito, millä on tosi kova kysyntä jatkossa, koska siihen ei sitten pysty nämä digitaaliset toimijat ja ihminen pystyy sen tekemään ja se edellyttää sitä, että meillä on tilaa sille luovuudelle ja sitä ruokitaan sitten pienestä pitäen ja meidän yhteiskunnissa eri tavalla. Tuossa tullut esille toi Yle muutamankin kerran, niin tämmöisen kuriositeettitietona, niin mä olen kaikkien aikojen menestyksekkään Ylen hallintoneuvoston puheenjohtaja. Ja tämä oli oikea kysymys, millä kriteereillä? Mulla on vastakysymys. Luettele kaikki hallintoneuvoston puheenjohtajat, jonka aikana Suomi on voittanut Euroviisut. Mutta itse varsinaisen kysymyksen, niin me puhutaan paljon tällä hetkellä sisämarkkinoiden toimivuudesta. Ja mä en näe hirveästi eroa siihen, etteikö siinä ole luovat alat silloin myös ihan yhtä lailla mukana. Eli miten sisämarkkinat toimii, niin se määrittää valtavan paljon siitä, miten EU-tasolla myös luovat alat toimii. Nyt on puhuttu siitä, että pitäisi tulla puolustuskomissaari. Joo, varmasti perustelut on erittäin vahvat siihen. Mutta sitten toisaalta mä näkisin, että meidän pitäisi saada myös teknologia- ja digikomissaari, koska se on sektori, joka tällä hetkellä muuttaa maailmaa enemmän kuin mikään. Niin olisi kovinkin tarpeen, että meillä olisi komissaari, joka pystyisi sisäistämään tätä kokonaisuutta ja sillä tavalla, että siinä on esimerkiksi luovat alat sitten mukana. Kiitoksia. Jatketaan tätä teemaa nyt sitten. Tehdään tässä kohtaa sinun kaupat, vaikka ilmeisesti me ollaan kaikkien kanssa täällä rivistössä tehty, mutta myös koko yleisön kanssa. Joten nyt täällä on pyytänyt puheenvuorot Suna, Rosa ja Eeva ja mennään siinä järjestyksessä. Joo, itse uskon niin kuin rajoittamattomaan kulttuuriin ja kulttuuri on tietenkin paljon muutakin kuin vaan musiikkia ja mielestäni kulttuuriin liittyy oleellisella tavalla yhteiskunnallinen vaikuttaminen ja myös niin kuin politiikkaan ja siihen yhteiskunnalliseen tilanteeseen, tasa-arvoon ja muuhun liittyvät kysymykset, että tässä niin kuin haluaisin antaa täyden vapauden sille, niin kuin olen ymmärtänyt, että kulttuuri on aina ollut kantaa ottavaa kautta aikojen ja sen pitää saada olla sitä myös tulevassa. Mika Lintilän kaikkien oikein menestyneimmän Ylen hallintoneuvoston puheenjohtajan puheenvuoroon kommenttina vain, että eikös Henna Virkkunen voisi olla upea digi- ja teknologiakomissaari, sopisi hyvin hänelle. Meillä on kyllä 2 digikomissaari tällä hetkellä teidän puolueesta molemmat. Mutta että itse asiassa puheenvuoron pyysin Mika Niikon ja sitten Suna Kymäläisen jatkoksi liittyen tähän musiikkidiplomatiaan ja ylipäänsä kulttuurin merkitykseen mielien muokkaamisessa. Että vaikkapa 90 vuotta sitten British Council perustettiin vastavetona natsien kulttuuripropagandalle ja Suomikin haluaa tällä hetkellä nostaa kulttuurin merkitystä maakuvatyössään. Sehän sitä käytetään, koska kulttuuri on niin voimakas väline kertoa sitä, keitä me ollaan ja että saataisiin ihmiset olemaan meidän puolella. Ja Ukraina käyttää sitä todella menestyksekkäästi, jotta Ukraina pysyisi meidän mielessä ja me haluttaisiin jälleen kerran olla Ukrainan puolella. Ja yksi menestyksekkäästi ja varsin isolla rahalla kulttuuridiplomatiaa käyttänyt maa on Israel, joten on ymmärrettävää, että tämäkin kysymys on läsnä Euroviisuissa, kun liittyy niin sanotusti aiheeseen.
Joo, sitten Eeva, ole hyvä. No, me vähän niin kuin mennään niin kuin aalloissa tässä, mutta mä oon tänä aamuna ollut kokouksessa, me puhuttiin Demtechistä ja mun mielestä se on tosi hieno sana, tämä democratic technology. Ja mun mielestä kulttuuri liittyy tosi paljon tähän demokratian ajatukseen. Ja jos ajattelee, että tällainen boomeri, joka niin kuin aina on vähän hukassa kaikkien näiden uusien välineiden kanssa, niin kyllähän se on niin kuin aika tuskasta se, että tavallaan ei tiedä millä tavalla syötetään esimerkiksi musiikkia tai sitten jotain muitakin ajatuksia, asioita mulle ilman, että mä saan valita. Ja jollain tavalla meidän pitäisi miettiä juuri sitä, että miten kulttuuriin ei kävisi niin, että se joku algoritmi jossain syöttää, vaan että me pystyttäisiin vaikuttamaan siihen ja rajoittamaan, että se olisi demokraattista, että myöskin pienet kulttuurit ja eri kielet ja kaikki voisi olla kaikkien saavutettavissa, koska kulttuurihan pitäisi olla, se ei todellakaan ole luksusta, se pitäisi olla niin kuin jokaiselle saavutettavissa. Se on luksusta jokaiselle, mutta ei niin kuin, se ei ole ylimääräistä. Miten sen voisi sanoa? Ei, se on kulttuurin hieno ominaisuus, että se on sekä luksusta että arkkipäiväistä jokaisen omaisuutta. Tästä tekoäly mainittiin. Ehkä olisi kiva kuulla teidän näkemyksiä, että mitä tekoälyn suhteen niin kuin nyt EU-tasolla pitäisi tehdä. Siellä on AI Act on nyt hyväksytty ja se sanoo, että antaa niin kuin peruslinjat, että toisten teosten käyttämiseen pitää hankkia lupaa ja ilmeisesti korvata ja sitten pitää olla tämmöistä niin kuin avoimuutta, että mitä on tehty. Niin mitäs tällä puolella pitäisi käytännössä tehdä, koska tuolla tällä hetkellä on kaiken näköisiä tekoälypalveluita, jotka tilaamalla tekee biisin, eikä siellä kyllä ole ainakaan, että esimerkiksi Tommi Läntisen musiikki on käytetty ihan varmasti sen kouluttamiseen. Mitä nyt pitäisi tehdä? Jussi. Hyvä kysyä poliitikolta, että mitä konkreettisesti pitäisi tehdä, niin jos tässä joku tietää, niin tulkaa kertomaan, mutta nyt on hyvä nostaa kuitenkin se esiin, että EU on ollut se toimija, joka on yrittänyt tehnyt jotain ja on tehnyt jotain, jos puhutaan vaikka siis laajemminkin GDPR:stä ja kaikesta tästä, niin se on varma asia, että vapaaehtoisuudella tämä ei hoidu, että jos markkinatoimijat saa tehdä mitä ne haluaa, niin se ei hoidu. Ongelma on nyt vaan se, että eihän Euroopan unionikaan, ainahan sieltä tullaan vähän jäljessä. Ja sen takia niin kun mun mielestä pitää mennä niin pitkälle kuin vaan ikinä voidaan. Vaikka mä oon juuri tänään taas itse ollut paneelissa, jossa eräs asiantuntija sanoi, että me ei saada säädellä, koska sitten se tappaa se innovaatiot. Sen takia mulle ehkä edellisessä vastauksessa jäi se mieleen. Niin tavallaan se on varma keino tappaa innovaatiot, että me ei säädellä millään ja annetaan sitten tulla villilänsi, jolloin kukaan ei enää pysty tietämään, että kuka sen alkuperäisen työn on tehnyt. Okei, ja sitten tässä oli Rosa puheenvuoro ja Henna ja Suna, Eija-Riitta. Mennään koko rivi sinne päin nyt sitten vaan. Rosa, ole hyvä. Ja pahoittelen ääniteknikolta, että mulla selvästi kyky pitää niin mikkikapulaa oikein kädessä, niin on ollut tässä hakusessa ja tämä heiluu. Mutta että varmasti tekijänoikeuksia tekoälyn osalta, niin samoin kuin silloin 20 vuotta sitten, kun olin nuori kansanedustaja, tukeuduin Lauri Kairan osaamiseen, niin jatkossakin varmaan sitten tekijänoikeuksien ammattilaiset on ne, ketkä pystyy siinä olemaan parhaiten avukset, monimutkainen kokonaisuus. VTT:n Antti Vasara on opettanut mulle, että tämä on tekoälyn kokonaisuudessaan niin sanottu game changer, joka varmaan tarkoittaa sitä, että ei aivan pysty ennustamaan, mitä tapahtuu, mutta että valmius hyödyntää, oppia ja säännellä, niin pitää tietysti olla kunnossa. Ja mä oon itse pääsääntöisesti aina uuden edessä innoissani ja näen positiivisesti sen mahdollisuudet ja ajattelen, että vaikka juurikin demokraattisten teknologioiden osalta, niin tekoälyssä on valtavasti mahdollisuuksia vaikkapa avoimiin oppimisympäristöihin ja monella tavalla tiedon löydettävyyteen, saavutettavuuteen voimme yhdessä muuttua jälleen kerran vähän viisaammiksi, että mahdollisuuksiakin on. Niin, varmasti tässä on jälleen yksi hyvä esimerkki teknologiasta, että mikä kehittyy, niin se tuo mukanaan hyvää, mutta sen vastinparina on yleensä sitten aina mukana tulevat haasteet. Ja tietenkin tähän tekoälyasetukseen haluan sanoa, että mielestäni tämä Euroopassa tehty tekoälyasetus nyt juuri niin on oikeasuuntainen ja on niin kuin ihan hyvä pohja olemassa ja sen mukanakin tarvii varmasti niin kuin elää ja pysyä kehityksessä mukaan, mihin viittasin jo niin kuin edellisessä puheenvuorossani. Mutta kyllä niin kuin nämä tekijäoikeuskysymykset on kyllä tekoälyn kohdalla niin äärimmäisen tärkeässä roolissa, että jos mietitään vaikka tätä Beatlesin biisiä, joka uudelleen ikään kuin tekoälyn kautta tehdään ja lanseerataan, niin kyllähän niin kuin tässä täytyy alkuperäiselle taiteilijalle tulla siitä
siitä niin kuin oma osuutensa. Että kyllä tässä niin kuin paljon tekemisen paikkaa ja tarkkailla olemisen paikkaa on. Meillä on tässä sellaisia ihmisiä, jotka pyrkii lainsäätäjiksi ja lainsäätäjän tärkein ohje varmaan on se, että älä kuvittele, että tiedät, muuten tulee varmasti sekundaa. Ja tässä varsinkin tekoälyn kohdalla on se, että ongelma on, että se kehittyy niin nopeasti, että ei edes alan asiantuntijajärjestöt tiedä, miten siihen pitäisi suhtautua. Ja jos me tehdään lainsäädäntöä, niin se voi olla 5 vuoden päästä jo täysin vanhentunutta, koska tämä kehitys on niin nopeaa ja sitä on vaikea kontrolloida ja haaste on sekin, että löydänkö mä kuultavaksi sitten just ne oikeat ihmiset, joilla on se paras ja ajankohtaisin tieto. Tällaista sukkulointia se on ja siksi mäkin olen täällä ja ajattelen, että tärkeää on olla kuuntelemassa ja pitää ne yhteydet, että voi sitten reagoida, jos sinne joutuu. Joo, mä muistamme, joskus oltiin käymässä Brysselissä Eija Rittaa tapaamassa muun muassa ja hyvin kuuntelit. Kiitoksia. Joo, kiitoksia. Tekoälyhän nyt on tietysti, niin kuin me tiedetään, hyvä mahdollisuus, mutta on myös uhka. Ja tietysti huolestuttaa varmasti se, että miten nämä suuret mediajätit ottaa käsinsä tämän pallon ja miten ne sitä pyörittelee, koska ne myös pyörittelee joltain osin lainsäädäntöäkin haluamassa suuntaa, kunnes sitten aina herätään jälkijättöisesti näkemään, että tämä ei ole oikea suunta. Meillä on Suomessa näistäkin esimerkkejä eri aloilta, mutta varmaan on nyt ainoa viisaus on tässä näissä tekijöissä itsessään, näissä etujärjestöissä ja tämän alan työntekijöillä, jotka ovat asiantuntijoita tässä asiassa. Ja mä luulen, että teillä on sitä parasta ajantasaista tietoa siinä, että pysyy perässä sen mukaan lainsäätäjä, että myös tekijällä säilyisi aina oikeus siihen teokseensa, vaikka sitä nyt muokattaisiin mihinkään muotoon. Jos se on tunnistettavissa, niin kyllä siitä pitää korvaus saada. Tästä ehkä itsekin puhun sen vuoksi, koska itsekin on ollut joskus musiikkialalla kustantana vuosia sitten joitain kertoja. Ja kyllä se artisti nyt tietysti sen korvauksen saa tänäkin päivänä joka vuosi, vaikka niistä on aikaa paljon, että kyllä se kuuluu se korvaus sille itse luojalle, kuka sen teoksen on sitten luonutkaan. Täällä jopa uskonnollispainotteinen kannanotto. Korvaus kuuluu luojalle. Kyllä. Korvaus kuuluu luojalle ja sitten renkikin saa siitä osansa. Joo, kaiken kaikkiaan digitaalialan lainsäädäntö on mun mielestä kaikkein vaikein lainsäädännön kenttä. Mä oon itse työskennellyt sen parissa nyt tämän kuluneet 10 vuotta EU-tasolla ja teknologia kehittyy koko ajan niin nopeata vauhtia ja meidän lainsäädäntöprosessi on tosi hidas. Ja mä itse olen tosi innoissani myöskin kaikista, no en ehkä ihan kaikista, mutta pääosin digitalisaatiosta. Ja mun mielestä se on tärkeää, että me tuetaan uusia innovaatioita, mutta sitten meidän pitäisi tunnistaa myös ne riskit. Ja varsinkin tekoälyn osalta niin tämä on kyllä erittäin vaikeaa, että tämä laskentateho on kehittynyt niin hurjasti parin viimeisen vuoden aikana, että se on mennyt tämän lainsäädäntöprosessinkin aikana, niin tekoälyhän meni aivan huimaa vauhtia eteenpäin ja oikeastaan jouduttiin muuttamaan paljon niitä lainsäädännön alkuperäisiä ajatuksia, mutta se on tosiaan nyt hyväksytty tämä EU-lainsäädäntö tekoälyn osalta, mutta sehän astuu voimaan nyt sitten vasta tuossa alkusyksystä, eli sillä tavalla se ei ole vielä tällä hetkellä sitten sitovaa ja tavoitteena on kyllä se, että pystyttäisiin mahdollisimman hyvin välttämään niitä riskejä. Eli tietyt korkeariskiset toiminnathan on siinä kielletty kokonaan ja sitten kun tekoäly rupeaa tekemään ihmisten elämään isosti vaikuttavia päätöksiä, eli rupeaa päättämään siitä, että kuka saa työpaikan, kuka saa opiskelupaikan, kuka saa pankkilainan, tämän tyyppisiä asioita, niin nämä järjestelmät on korkeariskisempiä ja ne vaatii sitten tarkempaa analyysiä, auditointia ja tarkistusmahdollisuuksia, mutta suurin osahan katsotaan Euroopan tämän lainsäädännön mukaan, että suurin osa tekoälyn käytöstä on ihan matalariskistä ja ihan ok, mutta sitten nämä tekijänoikeuksien varmistaminen myös tässä digimaailmassa, niin se on jatkuvasti ollut aika ison kamppailun kohde ja sitä yritetään myös tässä nyt kyllä varmistaa, että oikeudenmukainen korvaus tulee sille tekijälle jatkossakin. Ei ehkä oikeudenmukainen, mutta korvaus, koska tiedetään, että digimaailmassa nämä korvaukset ei välttämättä ole niin oikeudenmukaisia aina. Mä olin tuossa tammikuussa viimeksi Piilaaksossa ja kyllä se trendi on niin kuin erittäin voimakas. Maailmassa on yksi megatrendi tällä hetkellä ja se on tekoäly. Se on se horisontaalinen, joka menee ja sitten siitä tulee kaikki vertikaalisesti läpi. Onko se ilmastonmuutokseen vaikuttavia asioita, onko se terveystietoon liittyviä, onko se taiteeseen. Mutta se hallitseva on se tekoäly ja vauhti on valtava. Aivan kerta kaikkiaan. Ja
Mä oon itse ollut jonkun asteinen tekoälyfriikki 2015 vuodesta asti ja silloin ministerikaudella teetätin tämän kansallisen tekoälyohjelman. Se, että me ei voida perustella, että me ei saada säädäntöä, koska muutos on niin nopea, niin se on huono selitys. Meidän on vaan pakko olla mukana. Meidän on pyrittävä siihen, että se sääntely kulkee kuitenkin sen kehityksen mukana. Se, että erittäin tärkeä on se avoimuus siinä, eli että me tiedetään, miten mä sanon, tietyllä tavalla tekoälyn medialukutaito. Se, että tiedetään, että milloin on tekoälyn luomaa joku asia. Ja ihan tai ei tekoäly luo mitään, sehän on tyhmä. Se vaan soveltaa oppineita. Sehän ei luo sinällään. Joo, mutta vielä ei. Mutta se, että silloin jos on selkeästi otettavissa näin NS-kopiomallia, niin silloin siinä totta kai liittyy sitten tekijäoikeudekin mukaan. Mutta kyllä tämä tulee olemaan kova juoksu kehityksen kanssa. Joo, sen verran voisi sanoa, että siis sehän on, jokainen meistä tässä ymmärtää sen, että jos on sellainen palvelu, että sä kirjoitat sinne, että tee rock-balladi, jossa lauletaan suomen kielellä kesästä, ja sitten se tekee sellaisen ja esittää sen, niin ei se sitä ole missään IT-osaston pimeässä vessassa yksikseen oppinut sitä säveltämistä ja soittamista, vaan kyllä sinne on imetty mieletön määrä. Siellä on koko Spotifyn sisältö on siellä, josta se yhdistelee, tekee sen uuden. Mutta eipä sieltä tule korvauksia kenellekään, kun se lopputulos tulee, joka ei todellakaan ole kenenkään niin. Joo, jos on promille, niin eri teoksia, niin ja tämähän on se haaste, että ei se välttämättä muistuta mitään aiemmin ollutta. Se on vain yhdistelmä siitä kaikesta. Ja sitten kysyy joku, joka elää säveltämällä tai elää soittamalla, että onko se oikein, että kun kaikki muut, jos ne hyödyntää mun työtä, niin ne maksaa sitä korvauksia. Mutta tuo AI on semmoinen, että sillä ei pysty lähettämään laskuun. Onko se oikein? Ja kannattaako sun vielä kouluttautua tälle alalle, jos poliitikot eivät pysty tekemään tälle jotain? Niin, mutta mä en saanut en mä tiedä. Sitten taas se kysymys, että jos me... Täällä on pyydettyä puheenvuoroja, mutta puhu mikä vaan. Mehän ollaan tyypillisiä poliitikkoja, me puhutaan päälle vai? Joo, mä tempasinkin tämän. Niin se, että me ollaan pieni kielialue, ketään kansainvälistä toimia ei kiinnosta suomen kielen opettaminen tekoälyllä. Millä me opetetaan tekoälylle suomen kieltä? No, meillä on onneksi Ylen ääniarkisto, joka on Suomen suurin arkisto, mutta sitten suomalaiset äänikirjat, joiden avulla tekoälylle opetetaan suomen kieltä. Ja nämä kirjailijat taas on pääsääntöisesti sitä mieltä, että he antaa koulutusta varten sen, suomen kielen oppimista varten sen sille tekoälylle. Eivätkä ole hakemassa siitä oikeuksia, mutta nämä on hirvittävän vaikeita kysymyksiä. Kyllä, ja nyt täällä oikeasti on puheenvuoron pyytänyt Eva. No en tiedä, kannattiko tätä odottaa mitenkään erityisesti. Aina, hyvä kannattaa odottaa. En tiedä, että on minulle mitään viisasta sanottaa, mutta mä ajattelin osittain, että jos on kysymys tällaisesta promillen käyttämisestä, niin enhän mä nyt tiedä, että onko se meidän ongelma. Kyllähän kaikki inspiroitui toisistaan ja kuka lainaa jonkun muun ajatuksia ja jatkaa työtä ja näin. Että ehkä se ei ole se pointti kuitenkaan, vaan se, että kun oikeasti käyttää niin kuin jonkun teosta niin, että se on niin kuin merkittävä tai joku osa, en tiedä koska se menee, mutta eihän se nyt, jos promillen käyttää kaikista, niin so what? Mun ajatus oli, että mä muistan, kun kauan sitten, kun mä olin mukana sananvapauskomiteassa ja me pohdittiin sitä, että miten tämä nyt muuttuu tämä lehdistö ja nämä säädökset, kun tulee tällaisia ei-paperilehtiä. Ja me mietittiin, ja silloin niin kun tosi paljon ajateltiin, kun teknologia kehittyy, että pitää niin kun miettiä, miten lainsäädäntö voi olla mahdollisimman teknologianeutraali, ettei niin kun muutu se ajatus ja se tarkoitus sen takia, että me ei tiedetä, mitä tulee seuraavaksi. Ja ehkä se on se säätelyn yksi haaste, että miten me osattaisiin olla niin, että ne meidän tavoitteet niin kun palvelee ihmisiä ja toimijoita samalla tavoin, vaikka niin kun välineet ja tekotavat muuttuu. Et ehkä tämä oli se mun viisauden pointti. Okei,
Hyvä. Jatketaan tästä Jussi sitten. Vai oliko Hennalla tässä ihan oikea puheenvuoro? Mulla oli tämmöinen kommentti tähän Eevan juttuun, mikä oli siis tosi tärkeä asia, että meidän pitäisi olla teknologianeutraaleja, ja sehän on ollut niin kuin EU-tasolla, joka säätelee just tätä digimaailmaa, niin semmoinen niin kuin päätavoite, että meillä on samat säännöt tässä fyysisessä maailmassa ja internetmaailmassa, mutta hankaluus onkin se, että kun internetissä on hirveän monet semmoiset prosessit mahdollisia, mitkä ei ole ollut täällä meidän fyysisessä maailmassa, niin me ei pystytä suoraan ottamaan sitä mallia. Yleensä, että sehän on se pääperiaate, että samat säännöt niin kuin tässä reaalimaailmassa ja online, mutta sitten kun onlineina pystyy tekemään niin paljon asioita, mitä ei pystynyt tekemään reaalimaailmassa. Okei, sitten Vantaalle. Ja sen takia ne säännöt ei musta voi olla samat. Mun pitää nyt hehkuttaa, mä olen Eevan kanssa ties kuinka monessa paneelissa, ja tää on varmaan ensimmäinen kerta, kun mä oon eri mieltä. Niin mä piirrän ison... Niin. Kaikki voi no joo, ei mä en vie tätä pidemmälle. Mutta joo, nyt mä menin aivan. Tämä muuten on todella nimensä mukainen lämpiö ainakin. Joo, siis kyllä. Me avattiin tässä jo tämä ovi, koska mä meinasin kupsottaa tässä jo. Että mä aloitan sitten. Mun mielestä se on eri asia. Mä just kuuntelin A.V. Yrjänän loistavaa uutta levyä. Ja kun se toka biisi alkaa, mä tää on ihan ultrapraata, että onko mä laittanut väärän niin kuin soittolistan tai jotain. Ja siinä oli vaan semmoisia vaikuttajia, että oliko siinä vaikutteita, mutta oli vähän sama. Ihmiset lainaa ja sehän on niin kuin korkean kunnioittamisen muoto ja näin. Se on eri asia. Vaikka mun mielestä se olisi promille, jos se käyttää 100 tai 1000, mihin sä vedät sen rajan? 1, 10, 100, 1000 ihmisen työtä ja siitä tulee rahaa, että sä teet jonkun toisen työstä jotain, niin kyllä mun mielestä siitä silloin pitää maksaa korvaus. Et en mä tiedä, miten se tehdään, että on se sitten vaikka kaikille, niin, mutta jotenkin se pitää hoitaa ja tämä on just se, mikä on teknisesti varmasti hyvin vaikeaa. Ja nyt siellä oli puheenvuoropyyntöjä. Rosa ja Suna, olkaa hyvä. Mulla on unelma, että löytyisi joku tapa, joku palvelu, jonka viisaus, tekoäly, algoritmi toimisi niin, että minä tai kuka tahansa muu meistä voisi sen avulla löytää jotakin sellaista, mitä me emme ole hoksannut etsiä. Että tavallaan se semmoinen uuden taiteen ja ihmeellisen ja ei-totutun löydättävyys on kuitenkin eurooppalaisen taiteen moninaisuuden elinehto. Ja ei se nyt aivan mahdotonta ole. Meitä on muitakin taiteen ystäviä. En ole ainut, joka haluaisi, että löytyisikin joku semmoinen vaivaton tapa, kun nyt mulle tarjotaan Antti Auvista ja seuraavaksi mulle tarjotaan Elsa Töllin spoken wordia tai nämä oli nyt esimerkkejä, kun mä tiesin nämä, mutta nyt jotakin, mitä mä en tiedä. Ja se vaatii tietysti sen, että kun julkista rahoitusta eurooppalaisella tasolla ja jokaisella kansallisella tasolla ja kunnallisella tasolla pitää olla riittävästi kaikenlaiselle uudelle ihmeelliselle taiteelle. Ja sitten sen lisäksi teknologia pitäisi valjastaa siihen, että sen löydettävyys paranisi. Niin, I have a dream, tämä oli lainaus, mutta niin kuin me lainataan kaikkea niin kuin tästä. Ja näin, juuri näin. Kaappasin, no niin. Mutta siis haluan muistuttaa niin kuin tässä, kun me puhutaan tekoälystä, me puhutaan nyt aika lailla musiikkipainotteisesti tässä, mutta siis sehän voi olla vaikka taidemaalaus tai muu, ja sen takia on niin kuin tärkeää, että mitä Mikakin tässä esille toi, että se saataisiin jollakin tavalla avoimeksi niin, että voisi olla näkyvillä, että mitä teoksia tässä on käytetty ja mikä niin kuin tähän niin kuin koskettaa. Tämä voisi olla vaikka lyhyt dokumentti tai mikä tahansa, niin kuin, että se ei ole niin yksinkertainen eikä kosketa vain yhtä alaa, kun puhutaan tekoälystä. Oliko siellä lisäpuheenvuoropyyntöjä? Ei ollut. Sitten me lopetetaan tämä tekoälykeskustelu ja siirrytään muuhun älylliseen keskusteluun. Mennään helppoihin teemoihin. Geoblokkaus mainittiin tässä alussa. Ja geoblokkauksella tarkoitetaan siis sitä, että televisioyhtiö tai AV-tuottaja voi myydä tietylle alueelle esitysoikeudet, ja sen jälkeen geoblokkaus on teknologia, jolla niin kuin varmistetaan, että se ei sit näy sit Suomen ulkopuolella, jos joku on ostanut oikeudet Suomeen. Sitä ei voi esimerkiksi Kreikassa katsoa, jos joku on ostanut, mutta sitten voi ostaa oikeuksia laajemminkin. Tämä on se teknologia. Jotkut isot jätit haluavat, että geoblokkaus pitäisi kieltää, ja varmasti joku nuori kuluttaja jossain, joka haluaisi katsoa just jotain tiettyä juttua, että
ei siinä maassa näe, niin siinä kohtaa hän yllättäen löytää yhtenevän intressin näiden jättien kanssa. Ja nyt kysymys kuuluu, teemme tästä äänestyksen. Pitäisikö... Tämän jälkeen nyt, vielä. Kyllä, joo, näin kun mä kerroin oman tämmöisen neutraalin... Niin, tämän neutraalin alustuksen jälkeen tämän yleisön ääressä, joka saattaa olla asiasta ihan mitä mieltä tahansa, esitän neutraalein sanakäänteen kysymyksiin, että oletko sitä mieltä, että suomalaisella televisioyhtiöllä ja AV-tuottajalla pitää olla vapaus valita, miten laajat tai suppeat oikeudet hän ostaa tai myy. Vai pitääkö aina ostaa sitten? Vapaus valita, eli siis, että oletko geoblokkauksen puolella, oletko geoblokkausmahdollisuuden puolella vai sitä vastaan? Kiitoksia. Haluatteko käyttää perustelevia puheenvuoroja tähän asiaan? Aika hyvin perusteltu. Okei. Suna, ole hyvä. Ja Mika, Suna ja Mika. No niin, haluan tietenkin, kun kysytään. Siis mielestäni se on erityisesti pienen kansakunnan etu, että meillä on niin kuin mahdollisuus tehdä valintoja myöskin siitä, mitä me ollaan valmiit ostamaan, eikä muut päätä ikään kuin meidän puolestamme. Sitten Mika. Niin kuin tuossa ohimennen sanoi, että on kaikki aikoin menestyksekkäin Yleisradion hallintoneuvoston puheenjohtaja. Se on tullut jo 3 kertaa. Syynkin, nyt on vasta 3. kerta. Niin tähän samaan aikaan niin sellainen mielenkiintoinen. Meillä tuli aika paljon pyyntöä saamenkielisistä lastenohjelmista. Ja muistan, että silloin oli alle 15-vuotiaita saamenkielisiä lapsia, muistaakseni 258. Ja mä olin muutaman päivän tuolla Saamen radion kanssa, sen johtajan Nousuniemen kanssa kierrettiin Lapissa ja tultiin siihen tulokseen, että joo, olisi hyvä olla. Ja me yritettiin sitten Norjan NRK:lta ostaa. He teki saamenkielisen lastenohjelman. He ei suostunut myymään meille, Suomelle. He halusivat, että heidän saamenkieliset ohjelmat on vain Norjassa nähtävillä. Eli tätä blokkausta, jos puhutaan niin vielä Yleisradioyhtiöstä ja pohjoismaisesta, niin kyllä sitä on niin kuin ollut. Ja sen jälkeen perustettiin ja tuli lastenohjelma, joka taitaa vieläkin unna pyöriä. Erittäin hyvä, kannattaa katsoa. Mä otan aina innoissani lauantai-aamuisin 9 sitten. Kiitoksia Mika. Missä järjestyksessä? Oliko Henna ja sitten täällä oli Rosa ja Eeva ja Rosa tässä järjestyksessä? Joo, mehän just tuossa taisi olla edelliskauden puolella, niin uudistettiin tämä lainsäädäntö EU-tasolla ja tämä jätettiin tämä geoblokkaus edelleenkin, että vaikka muutoin pyrittiin muuttamaan lainsäädäntöä niin, että me luodaan yhtenäistä digimarkkinaa Eurooppaan, että meillä ei olisi 27 erilaista aluetta, koska se on sitten meidän monien innovaatioiden kannalta taas ongelma tietysti, että minkä takia me ei teknologiakilpailussa pärjätä Yhdysvaltojen ja Kiinan kanssa, että jos me jakaudutaan liian pirstaleisiin alueisiin, mutta sitten tämä geoblokkaus oli kuitenkin semmoinen poikkeus, mikä haluttiin vielä jättää, mutta kyllä siitä teknologiapuoli nytkin koko ajan haastaa kovasti ja näkee sen semmoisena ongelmana meidän kilpailukyvyn kannalta, että meillä on näitä rajoja, mutta kieli- ja kulttuurisyistä se on mun mielestä edelleen perusteltu, mutta pitää myös katsoa niitä yhteistyömahdollisuuksia tietysti koko ajan tässä EU-maiden kesken myös tässä. Ja sitten, kenenkäs nimen sanoinkaan, Föllende Eeva. Mä tuen sitä niin kauan vaan, kun me turvataan, että me saadaan muuta kuin suomalaista kulttuuria katsoa Suomessa ja kuunnella. Että se tietenkin edellyttää, että meillä on, että me turvataan just yleisradioyhtiöiden ja kulttuuritoimijoiden niin kuin vuorovaikutusta ja yli rajojen menevää sellaista, että me voidaan, että kulttuuri ei ole niin kuin rajoitettu maan rajojen sisälle. Et se on mun mielestä, ja se on tietenkin kansallinen kysymys ennen kaikkea, mutta tosi tärkeä. Ja sitten oli mielestäni Rosalla. Joo, olisin sanonut sen saman kuin Eeva, että Jussikin tekee hyvää työtä siellä Yle-työryhmässä, että kyllähän tämä liittyy myöskin siihen, että on myöskin julkista palvelua ja ihmisten intressejä, että täytyy muistaa myöskin ne, että miten sitten pidetään huoli, että kaikkialla Euroopassa niin monipuolisesti saa nähdä kulttuuria ja taidetta eri maista ja saamelaislapset pääsee näkemään heidän omalla kielellään tehtyä laadukasta lasten kulttuuria. Mutta että varmaan tässäkin kokonaisuudessaan on niin, että kuitenkin pienempien yhtiöiden intressejä
suomalaiset ymmärtävät paremmin, kun meillä ei oikein muita olekaan kuin pieniä yhtiöitä. Että vaikka kaikkiin vaalikoneisiin korskeasti vastasin, että mitään kansallista etua en aja, niin sitten nyt kun näissä vaalipaneeleissa on käynyt, niin mä huomaan, että joissakin asioissa itse asiassa on kansallinen intressi, mutta en mä nyt vaalikoneessa myönnä. Minä myönnän. Joo. Oliko vielä puheenvuoropyyntöjä? Ei tainnut olla, niin mä yritän jatkaa paneelin vetämistä yhtä neutraalilla linjalla kuin tähänkin asti. Mutta toki musta tämä on vähän sama juttu, että jos kesämökkitontin haluaisi ostaa Puumalasta, niin jos olisi sellainen sääntö, että pitää ostaa koko Puumala kerrallansa. Niin kella olisi varaa ostaa Puumalasta kesämökkitonti, koko Puumala. Ja Ruokola, okei. Ja tiedätkö, niin jotenkin mä näen sen näin, että pitää olla oikeus myös pienemmällä, eikä pelkästään jäteillä. No, mutta tämä oli täysin tämä oli neutraali kannanotto. Kiitoksia. Hei, mennäänkö nyt sitten johonkin koviin teemoihin? Huviksemme vaikkapa piratismiin. Digitaalinen piratismi, eli verkkopiratismi, sehän on sellainen aina ongelma, että jonnekin, missä on rahaa ansaittavissa, niin joku hämärä hemmo keksii keino siitä saada pienen sivun itsellensä. Ja tätä lainsäädäntöhän on EU:ssa kehitetty ja siellä on erilaisia asioita tullut, mutta vielä ainakin me kuullaan kritiikkiä siitä, että pitäisi olla ehdoton vaatimus, että jotta sä voit pyörittää kaupallista palvelua, että sun pitäisi julkistaa omistajan tiedot. Koska jos saa pyörittää kaupallisia palveluita ilman, että siellä näkyy, kuka sen omistaa, niin jos joku näkee, että se rikkoo lakia, niin miten sä anonyymiä palvelua pääset niin kuin kurmuuttamaan, että hei, maksakaa korvaukset, toteuttakaa lakia. Niin tämä on niin kuin yksi juttu. Mitä mieltä te olette, ja tietysti tässä on aiempia meppinä toimineita ja tälläkin hetkellä meppinä olevia ihmisiä. Miten tämä sääntely tällä hetkellä on EU-tasolla teidän kehityksen mukaan? Onko riittävät valtuudet saada nämä tämmöiset palvelut paljastamaan ylläpitäjiensä, omistajiensa nimet? Onko se tämä kondiksessa vai pitäisikö tätä jollain tavalla kehittää? Tämä on ihan suora kysymys. Ja täällä saattaa olla yleisössäkin ihmisiä, jotka osaavat vastata siihen. Jos joku osaa, niin voi vastata. Joo, Henna. Joo, siis tämän pitäisi kyllä olla nyt, että meillähän säädettiin tämä digipalveluasetus, joka astui voimaan näiden isojen digijättien osalta silloin viime syyskuussa ja nyt myös pienempien toimijoiden osalta helmikuusta asti. Ja siinähän lisättiin todella paljon just näitä avoimuuteen liittyviä tietoja ja läpinäkyvyyttä ja kyllähän ne pitäisi olla mun mielestä nyt hyvin tiedossa sitten, mutta ollaanko vielä saatu siitä valvontaa? Näitä isojahan valvoo siis Euroopan komissio, näitä alustoja, joilla on yli 10% eurooppalaista käyttäjänä, eli nämä Metat ja YouTubet ja TikTokit ja nämä isommat, mutta sitten nämä pienemmät yritykset tuli tämän piiriin nyt vasta helmikuussa ja niitä valvoo sitten kansalliset viranomaiset, mutta pitäisi olla kyllä nämä tiedossa mun mielestä. Sitten jatkaa. Eija Riitta. Mulla on jotain sellainen käsitys, että tämä on monimutkainen juttu, että EU kehitti estomääräyksen, jolla estettiin pääsy laittomaan palveluun, mutta Suomessa se oli mahdollista antaa vain sellaiselle palvelulle, jonka ylläpidosta ei ole tietoa. Eli sitten jos omistajan nimet on tiedossa, niin estomääräystä ei voi tehdä. Ja näin kävi Pirate Bayn tapauksessa, jossa verkkopalvelun omistajat oli jo tuomittu Ruotsissa avunannosta tekijänoikeusrikkomukseen. Eli lain alkuperäinen tavoite ei sitten näin ollen toteutunut. Se direktiivi itsessään mahdollisti lain kiertämisen ja nyt mä en sitten tiedä, että mitä kaikkea voisi olla, mutta nykyään verkkotunnuksen omistajan tiedot pitää direktiivin mukaan luovuttaa 3 vuorokauden kuluessa, mikä on liian pitkä aika, että siinä voi jo paljon mennä maailmalle tavaraa. Okei, ja nyt Eija Riitta meni jo vähän eteenpäin tässä teemassa pelkästään tämän identifikaation rinnalle. Hän otti estomääräyksien toimeenpanokelpoisuuden naapurimaissa. Molemmat tärkeitä asioita ja tietysti tärkeää on se, että jos sulla on hämärä hemmo, joka ei tahdo noudattaa lakia, niin sullahan pitää olla keinot sitten blokata se pois verkosta, jos se ei paljasta niitä tietojansa. Että rikolliset harvoin tottelevat pelkästään käskyä. Ja pitää olla jotain sanktiomahdollisuuksia. Mutta jatketaan tästä tämänkin äärimmäisen neutraalin juonnon jälkeen. Rosa, ole hyvä. Joo, molempiin kysymyksiin on mukavasti olemassa se oikea vastaus ja sitä kannatan. Mutta että
Varmaan tämä piratismin vastainen taistelu on lajissa ikuiset taistelut. Ja koko ajan tulee eteen uusia haasteita, koko ajan eteen uusia välineitä. Ja sitten vaan siihen pitää olla sekä eurooppalainen tahto että kansallinen tahto, että se toteutuu. Että kyllä niin kun asia on enemmän tullut asiaa ylipäätään harrastettua viime vuosina. Kiitos kulttuurirahoituksen on tämä rahapelijärjestelmien erilaiset lisensseihin liittyvät blokkausmallit, niin oppinut sen, että täydellisesti toimivaan malliin ei välttämättä koskaan päästä, mutta aina täytyy tehdä parhaansa, jotta suurimmalla osalla toimijoista on intressi toimia lain ja asetusten mukaisesti. Sehän siinä on pointti. Suna, ole hyvä. No niin, kyllä luulen, että tästä direktiivistä huolimatta niin ei ne työt kyllä tekijäoikeuksien valvojilta piratismin osalta niin valitettavasti ole loppumassa eikä varmaan tule tällä niin kuin tehdyksi. Et luulen, että tässä on niin kuin semmoinen jatkuva kehitys ja kurjaahan se on, että monessa muussakin asiassa niin kyllä se, jolla on vilppi mielessä, niin on monta kertaa hoksaavampi kuin mitä sitten perässä tullaan niin kuin säädännön osalta. Että kyllä tässä itse näen, että on tarpeen kyllä olla hereillä ja kuten olen tuossa aiemmissakin puheenvuoroissa sanonut. Okei, sitten Mika, Jussi, Eeva. Niin tuli itse nyt vaan tämmöinen käytännön esimerkki mieleen, että ei tässä nyt montaa vuotta aikaa, kun vielä Tallinnaan kun meni, niin kyllähän siinä satamarakennuksessa myytiin niitä piratismilevyjä kaikkea vielä. Niitä nyt ei kukaan enää osta, kun ei enää CD-tä kukaan kuuntele, mutta ei se EU niitä poistanut kuitenkaan, että sitä piratismia ja vaikka kansallisesti niissä pitäisi toimia, mutta mä oon vähän huolissaan edelleen siitä, että mä en tiedä, miten te käytännön toimijat itse tunnette esimerkiksi sitä YouTuben toiminnan, kun se on luvannut poistaa aina ne luvattomat kappaleet esimerkiksi sieltä sivulta ja Tiedän, että tänäkin päivänä siellä esimerkiksi näitä minun kustantamia levyjä, niin siellä on soitettu miljoonia kappaleita eikä niitä poisteta siellä, vaikka siinä on otettu yhteyttä. Että toki, kun se on jäänyt mun varaa se yhteydenotto, kun ei sitä firmaa enää olemaskaan, niin mä vaan miettinyt, että miten sieltä joku voi saada mainostuloja toisten kappaleita soittamalla edelleenkin. Että tämä on vähän kuollut kirjaan sitten siltä osin, ellei siellä ole sitten joku juristiarmeija, joka sen toteuttaa sen ukaasilla tai jollain muulla sen toimenpiteen. Että ei tämmöiset pienet artistit ja sisällöntuottajat välttämättä niin kuin itse näe semmoista vaivaa, että ne lähtee taistelemaan näitä asioita vastaan. Että tämä pitäisi olla lainsäädännöllisesti paljon yksinkertaisempaa suojella niitä tekijäoikeuksia, varsinkin näitä mediajättejä vastaan. Ja mielestäni semmoinen ainoa oikea tapa on se, että jos siitä jotain taloudellista hyötyä syntynyt jonnekin suuntaan, niin se pitäisi jälkijättöisestikin myös sitten tilittää näille luojille, jotka ovat sen tuotoksen luoneet. Okei, ja nyt oliko tästä stereona, Mika? Siellä oli 2 Mika pyysi puheenvuoron, niin jatkako toinen. Joo, hyvin lyhyesti oikeastaan. Ehkä ainoita alueita, jossa nimenomaan lisäsääntely on tarpeen. Ja se, että niin avoimuus myös tässä kohtaa, mutta kyllä mä olen niin hyvin paljon samalla linjalla kuin Henna tuossa aiemmin sanoi. Okei, kiitoksia. Sitten Jussi ja Eeva. Joo, ehkä niiden Mustamäen torin CD:n jälkeen tuli vielä, ja on tässä ollut niin kuin netin kautta todella iso volyymin toimintaa, jota ei enää ole. Että voidaan todeta, siis sitä ison volyymin toimintaa siinä määrin. Voidaan todeta, että tässä on menty tosi hyvään suuntaan. Työ ei varmaan koskaan lopu, mutta mun mielestä olennaista on se, että keskitytään paitsi siihen selvästi rikolliseen toimintaan, niin totta kai kaikkeen, mikä on ison volyymin toimintaa. Ja sitten jos on jotain yksittäisiä yksilöitä, jotka jostain saa jonkun, niin se ei ehkä ole maailmanloppu. Et siihen varsinkin, kun alaikäisiä joskus on rangaistu älyttömillä tavalla ja muuta, että tässä pitää aina pitää se suhteellisuuden taju. Mutta samaan aikaan, ja nimenomaan ne, ketkä hyötyy taloudellisesti, niin ne pitää aina ottaa kiinni. Ja tarvittaessa mun mielestä pitää myös blokata. Mulla olisi pitkiä puheenvuoroja rahapeleistä, mutta en mene ehkä nyt niihin. Mutta sanon sen verran, että jotkut ovat sitä mieltä, että rahapeliä ei saa blokata, mutta jotain muuta saa. Ja mun mielestä tässäkin olisi hyvä katsoa semmoinen niin kuin yhtenäinen linja. Okei, nyt... Ei, Lauri, minulla tuli vielä, saako vielä pikkasen kysyä? Tässä oli Eeva pyytänyt puheenvuoron ihan, ja sit saa Suna. No, itse asiassa itse ajattelin myös sanoa sen, että mielestäni kannattaa fokusoida, koska tämä on hankalaa isoihin toimijoihin ja ne, jotka tekee sitä taloudellisen hyödyn vuoksi. Ja sitten ehkä kuitenkin mun mielestä on tosi hyödyllistä myös kohdistaa
tiedotusta kuluttajien. Kyllä se on se toinen puoli, että me ollaan parempia ymmärtämään, että miksi ei pidä niin kuin hyödyntää sellaista piratismia ja ehkä se sitten koskettaa niitä pienempiä toimijoita. Okei. Sitten Suna. Niin, tuli niinku mieleen, että kun seuraan monia ehdokaskollegoja niin sosiaalisissa medioissa, niin aina välillä mietin, että TikTokissa tai Instagramissa tai muualla, että saako se tekijä korvausta siitä, että sen biisi soi siellä taustalla tai on yhdistetty siihen ikään kuin vaalimainoksena toimimiseen. Tämä niin kuin vaan pohdintana, mutta ehkä meillä on niin kuin sen lainsäädännön osalta tällaisia pieniä viattomia yksilöitä, jotka ikään kuin myöskin jotka tekevät niin kuin tiedostamattaan vähän niin kuin tekijän ulkopuolelta tätä asiaa. Että en tiedä, te asiantuntijat voitte ehkä sanoa tästä tarkemmin, mutta tällaista olen aina välillä miettinyt ja itse niin kuin viimeiseen asti pyrkinyt niin kuin välttämään. Kiitoksia. Palataan siihen sitten tämän paneelin jälkeen tarkemmin. Jos mä oikein näin, niin nyt nämä puheenvuorot tähän oli käytetty, ja kun katson, meillä on noin 5 minuuttia aikaa, niin nyt olisi semmoinen hyvä loppupuheenvuoropaikka lyhyesti kaikkien sanoa, että minkälaiseksi te koette niin kuin kulttuurin merkityksen Euroopassa? Ihan tällainen, tiedän, että se on väitöskirjan aihe, mutta teidän tasoiset ammattilaiset pystyy kiteyttämään sen 2 lauseeseen varmaan, että mistä päästä aloitetaan? Kättä nostamalla vai aletaanko järjestyksessä? Kumpi haluaa aloittaa, Eeva vai Mika? Riskillä, että ei keksi mitään fiksua, kun ne ehtii miettiä pidempään, niin kyllähän mun mielestä kulttuuri on Euroopan sielu. Se on se, joka antaa sisältöä elämään, antaa meille vuorovaikutusta, kohtaamisia, uusia elämyksiä, osaamista, viisautta. En tiedä, se on mun mielestä niin kuin elämän sielu. Kiitoksia. Musta tuntuu vähän tyhmältä, että mä tässä monta kertaa mainitsin sanan sääntely, koska sehän kuulostaa ihan hirveältä ja kukaan ei tietenkään halua mitään ylimääräistä sääntelyä. Kyse on siitä, että Eurooppa on yhteisö. Euroopassa on paljon yhteisöjä. Totta kai Suomi on yhteisö, Vantaa on yhteisö ja RKPkin on yhteisö. Mutta meidän pitää ajatella entistä yhteisöllisemmin, ajatella sitä yhteistä hyvää ja toimia yhdessä. Ja sitähän se tarkoittaa, että kun me demokraattisesti päätetään jostain laista tai säännöstä, niin silloin, ja kun me halutaan, että meillä on yhteisö, niin meillä pitää olla yhdistäviä asioita, ja kulttuuri on minusta se, joka ihmisiä eniten yhdistää. Kultassa meidän Annika Lyytikäinen, joka käyttikin täällä jo yhden kysymyspuheenvuoron, niin kävi läpi eurooppalaisten puolueiden ohjelmia sillä silmällä, että mitä niissä on kulttuurista. Ja yleinen havainto, minkä Annika teki käydessään läpi nämä kaikki ohjelmat, oli se, että Euroopan politiikassa kulttuurilla on paljon isompi merkitys ja painoarvo ja rooli kuin mitä Suomessa. Että kyllä tosi laajasti tunnistetaan sekä luovan teollisuuden että kulttuuriperinnön arvo, joka tietysti kulttuuriperintö aika monessa maassa niin toivoo, että saisi EU maksamaan rapistuvien linnojen korjausvelan, että siinä on niin vahvaa intressiä. Mutta se kulttuuriperintö on tärkeä muistaa, että kyllä niin kun, mä ajattelen niin, että se yhteisöllisyyskin ja kaikki turvallisuuden tunne lähtee myös sitä vahvasta kosketuksesta omiin juuriin. Ja sen takia kulttuuriperinnöllä on iso rooli Euroopan kulttuuripolitiikassa. Niin, itse ehkä toistan tämän mentaalisen huoltovarmuuden ja vertaan tätä vaikkapa korona-aikaa, mikä merkitys sillä kulttuurilla oli jokaisella selviytymiseen. Mä oon taustakoulutukselta filosofia, kun mä nuorena opiskelijana jouduin tenttimään sellaisen läpileikkaavan aatehistoriallisen kirjan, jossa käsiteltiin niin luonnontiedettä kuin kulttuuria, filosofiaa, maalaustaidetta, musiikkia, niin mä tein sellaisen yllättävän havainnon, kun ne meni aikakausi kerrallaan, niin mä havaitsin sen, että jännästi kulttuuri siinä on ikään kuin, seisoo jättiläisen harteilla, että kulttuuri ennakoi sitä, mitä tulee tapahtumaan tieteessä tai luonnontieteessä tai keksinnöissä. Ja se toi ihan kylmät väreet sellainen, että tuli sellainen taju, että siitä, että kulttuurissa on jotain pyhää, että mä en oikein tiedä, että miksi se näkee pitemmälle vai luoko se sen maailman sitten, että se on vähän niin kuin tällaiset sosiaaliset faktat, että kulttuurin kautta me aavistetaan niitä, mutta se on niin arvokas ja ihmeellinen, että sitä pitää vaalia ja sitten se on kuitenkin ainoa se, joka
joka haastaa meidät kysymään meiltä, että miksi me ollaan olemassa ja mikä on just mun anti tässä maailmassa. No kyllä kulttuuri on ainoa tämmöinen alue urheilun lisäksi, mikä yhdistää meitä myös eri puolueissa olevia poliittisia mielipiteitä omaavia henkilöitä hyvin voimakkaasti, että eduskuntatyössä kulttuurin ääressä me ollaan parhaat hetket varmaan vietetty, eikä niinkään silloin siellä salissa. Tai me niin kuin Saramon kanssa ollaan Vantaallakin kyllä valtuustosalissa aina välillä debatoidaan, niin kyllä tämä kulttuuri on se, joka yhdistää meitä, koska onhan se meille kuitenkin sielun ja hengen ravinto ja semmoinen niin kuin elämää iloa tuova asia. Ja jatketaan kulttuurin merkeissä vissiin, en tiedä tänään, mutta ainakin tässä lähiaikoina. Joo, me eletään kansainvälisesti tosi jännitteisessä tilanteessa tällä hetkellä ja eurooppalaisia arvoja ja meidän taloutta ja turvallisuutta haastetaan tosi kovaa. Mä ajattelen, että on tärkeää, että me pidetään näistä meidän yhteisistä arvoista kiinni, minkä varaan tämä Eurooppa on rakentunut. Meidän demokratiasta, vapaudesta, ihmisoikeuksista. Että kyllähän kaikkialla maailmassa ihmiset haluaa tosi paljon tällaista mallia, mikä meillä on Euroopassa. Että ihmisillä on täällä sananvapaus, on oikeus tehdä, ajatella. Heillä on vapaus ja he voivat luottaa oikeusvaltion toimintaa. Heillä on asialliset työolot, heitä ei riistetä tai orjuuteta tai ikään kuin pakoteta vastoin tahtoaan jonkin toisenlaiseen elämäntyyliin. Ja mun mielestä se on tärkeää, että me pystyttäisiin pitämään huolta tästä meidän arvosta. Mä oon tosi ylpeä meidän eurooppalaisesta kulttuurista ja niin on eurooppalaiset kaiken kaikkiaan muutenkin, että Eurooppahan on maailman isoin matkailualue ja se syy, minkä takia eurooppalaiset matkustaa ja nimenomaan Euroopassa kulttuurihan on tärkein syy, minkä takia Euroopassa matkustetaan. Eli ihmiset menee tapahtumiin tai kulttuurikohteisiin ja se on se, mikä yhdistää meitä. Ja mä en myöskään ajattele, että se eurooppalainen kulttuuri sit tarkoittaisi jotenkin sitä, että meidän pitää sulkea muut siitä pois, vaan se kulttuuri muuttuu koko ajan tietysti uusien tulijoiden ja aikojen myötä. Mutta mä haluaisin, että näinä vaikeina aikoina me eurooppalaiset pystyttäisiin pitämään yhtä ja kulttuuri on semmoinen asia, mikä meitä yhdistää ja se tuo meille paljon iloa ja rikkautta ja valoa meidän elämään. Eli toivon, että tulevalla kaudella se on merkittävässä roolissa Euroopan unionin politiikassa, kulttuuri ja luovat alat. Mä olin pari viikkoa sitten tuolla Italian kulttuuriministeriössä. He sanoivat, että heillä on töissä kulttuuripuolella Italiassa 1,5 miljoonaa ihmistä. Onhan tietysti kansantalouskin melkoinen, mutta kulttuuri työllistää myös Suomessa. Meillä mennään välillä vähän unohtua tämä, että kulttuuri on sinällänsä jokaisen maan oma rikkaus, jonka se haluaa jakaa muiden kanssa ja sitä kautta yhdistää maita. Mutta sitten kun on tämmöinen vanha talousheebo, niin aina vähän toi talous on mielessä, niin yksi hyvä vertaus on, silloin elinkeinoministeri mulle kuului noi AV-kannustimet. Ja Business Finlandin mukaan meillä oli 1/4 tuotto AV-kannustimella, eli 1 euro laitettiin, me saatiin 4 takaisin. Seuraavaksi paras, mitä löytyy tällä hetkellä EU eri tuista, on Horizon, jossa takaisin tulee 1,4. Eli se on huikea ero siihen, mitä tuo AV-kannustimen ja taidepuolen kautta tuli, että kannustan tuottamaan hyvää kotimaista taidetta. Selvä. Ja kiitoksia. Paneelimme päättyy tähän. Pysykää vielä tässä. Meidän emäntämme Vappu Aura päättää tilaisuuden. Kiitoksia kaikille ehdokkaille. Ihmettelin suuresti, että kukaan ei välittänyt omaa numeroonsa sanoa, mutta se löytyy sieltä netistä, että kyllä te sen löydätte. Ja näihin tunnelmiin on hyvä lopettaa. Kulttuuri yhdistää, kulttuuri kannustaa ja sen avulla näkee pidemmälle. Kiitos paljon kaikille ehdokkaille virkistävästä keskustelusta. Tsemppiä loppukiriin. Muistakaa äänestää kaikki yleisössä olevat EU-vaaleissa. 29.5. alkaa jo ennakkoäänestys, sitten 9.6. varsinainen vaalipäivä. Striimauslähetys päättyy tähän ja täällä Musiikkitalolla jatketaan vapaamuotoisen seurustelun parissa. Tuossa oven ulkopuolella on siihen mahdollisuus. Päästään täältä hikikopista pois. Kiitoksia.